kato mitään muuta kuin tota kohtaa. Mä vanta pääsen, kun se tulee tähän. Jakkara. Uuke. Jakkara jäänyt. Uuke. Jakkara jää. Uuke. Uuke! Olisin arvostanut apua vähän aikaisemmin, mutta toikin käy. Se tuli sieltä läpi. Se on sun apu nyt pahoittanut, kun palat siihen. Pommikon. Tai... Ei tuu tosissas. Siinä ylhäällä. Kiitti. Heitä nyt flashin sinne hakea. Vittu millä se katteli tosta. Vittu pääsi väliin. Toisen kerran. Jumalauta. Tarkki! Mulla jäi vittu hiiri kiinni näppikseen. Mitä vittu sä sitä saatana jalka ei tähtäile. Ei vittu. Osta itsellesi kevlot. Se lasinjyrää. Oli lasijyrä. Kakkoskia sillä saa vitu liivejä ja hattua avikan kanssa. Lasijavikka ja yksi. Mitä? Mä miettisin, että mistä sais rahaa niinku armoreihin ja avikkaan, mut et sä sit saanutkaan. En. Puukotti. Eikö siinä paljon pääty muuta? Vilja on ihan mukana keskustelussa. Jos mä nähnyt ihan vitun väärin. Oliks se breikkari Ei. tikkiä vai ei? Ei, en tiedä. Mä oon kattonut. Mä en kattonut, mä lähdin tänne kun... Mä oon Viljo. Oh, tossa! Ai siinä. Mitä? Voiko? Kiitos! Eli Secretissä on yksi tässä käytävillä. Ei, Mikko tekee pelikistossa. Näit. Annan yksi henkilö. Ai, parempi. Ei! Ei vittu! Toi ois ollut niin hyvä. Se oli eloon. Olla uhrilammas. Kaikki ois sitten ollut yksi hittejä. Siksi täytyy piti vaan mennä päälle. Minä pelaan A-siteä. Voitettiin puukko. Tää on ihan vitun rare. Nyt katselin on ihan hävitty rauhassa peli. sen kirjoituksen kanssa. Mä tiedän, että on tilanne. Me ollaan Lasse vaihdettu puolta jo. Ai joo. Tää on jännä tilanne kyllä. Yritetään yhtä aikaa sit. Valmis. Onko se mun päällä? Ai Oliks tää nyt se Xantare Speak? Oli just se. Palatsi ovella. Lisää. Yksi vielä. Tai onks molemmat? Op. Okei, Oho, kiva flikki Mikko. Miikka häkkäräs. Amikkaa totit tän nelku. Bärr. Karake jäi yksi. Secretti, vittu! Osu mihinkään, saatana. Tripla. Junkle. B-llä yksi. Aaaaaa! Putin päällä. Siinä tehty se lovi.
Mennään tässä savu yli katossa. Mennään savu yli. No mä katon hupi. Yksi pihalla. Tero pihalla. Loppu vielä. Eka tappi. Jos Miikka vittis tänään sillä niinku kiivetä rappusta nopeasti. Turpa kiinni vittu, se on mun vika, jos tää peli on paska. Ei kun et sä vaan saa vittu kiivetä. Miikka mä sanon vaan, että sä otit käden pois hiirinäppäin. Miikka, kumman sä mellät? Mä otin käden pois hiirinäppäimeltä. Jumala. Mä toivon, että sä et kuulla. What doings? 2 vitun vantelua. Mitä vittua? Oli vielä siellä. Mikähän vittua just tapahtuu? Mitä vittu? Miksi et tappanut sitä? Paavo. Paska. Joo. Sen mitä vanha. Paavo mollita katti. Mollita! Mollita kattila. Ei. Vittu tätä äänestäni ei. Toi oli midi-pelaaja. Ai! Midi! Midi! Sori, oli hakemassa pommia. Mä tein 2 enemmän damagea kuin sinä ja sä saat tapo. Mitä? Are we going now B? More top mid. Mikä toimi? Miikka! Last was ramp. Salee. Ei salessa kuin mainis. No aim. Noin. Maybe hell. Tää on sekasin tää vitu äijä. Tää pommi ulkoa sen silloin edes. Sä sait ton just mitään. Hyvä. Ai taas. Kaikki rampille. Miikka. Ets. Ets. On AK kätte. Oho. Noniin, sosi. Tefu. Kerket. Niin, kerkee. Mut et tiennyt kyllä, että oli viimeinen. Siis eiks niitä ollut 3? Sä räkästi yhden valois. Oikeesti? Vittua! Ei mulla ollut mitään hajua. En mäkään kyllä. On donut. Mitä? Sun kuulokkees on vähän jotain vikaa. Se on mun mikki oikeesti ihan ripuli. Se kuuluu se pikkuravaa äänellä äsken. Eikä kuulunut. Kuulu! Pääsetkö alle? A vapaa. Ai vittu, mulla on pommi. Kusinen. Joo, tää äijä tuli suojaamaan mua, niin kyllä mä pääsen. Mä oon sun kanssa. Se olisikin Tää se. äijä. Tää äijä. Tää äijä. Oho. Mikä Imba savu. Joda jakelee toi kohteliaisuuksia. Ei tarvi kattoo CT-tönä. Voi kattoo CT. Es. On oikeesti. En säikähtänyt. Ui! Ei! Sori. Mä huudan niin vituista, että tää voittaa. Yeah. Mm, 2 midi, 1 midin puolella A ja 1 A1. mä voin mennä vaikka tänne päin. Mistä tietää, ettei mitään hajua tästä pelistä? Mä voin mennä vaikka tänne päin.
Midi. Eiku A. A. Isei. Oh! Fuck! On Huttila vielä. Jäi. Yksi on alvia. Se on aika lailla Aalla. Plänttää. Noni. Miikka Kaar. Hei, mitä mä teen? Piti naatittaa siihen. Eikä näe silti mitään, voi hevon vittu! Koponen tapas se viimeinen. No kun en mä vittu pääse täältä, kun täällä on savua. No niin. Mitä se on? Ken tietää? Saitilla. No, sait. Juus oli niinku ellukkaan kitte. Helppo. Ei. Se vieressä olisi ollut. Jos kuuluu, että selässä olisi joku steppi kuulunut. Voi hemmetti! Konnu. On hyvä luukes. Mitä vittu siinä kävi? You can see me when I use my voice and my woman name. Long time to talk. Are you professional singer? Staying Fuck! alive. Staying alive. Staying alive. Shut the fuck up. Carry purple. Vika on counter-terroristi. Ei hedelmä. No niin. Oi, nice flashi. No niin. Anna. Tarjon kaljaita. En tarjo, en sanonut loppuun. Lasse varmaan tarjoaa mun kalja. Täis motosmoke. Sori, älä ammu mua! Vittu! Nice! Nice! Mara! Pitäisikö me kuodaa pommeja? Ei tarvi lähteä hakee. Ei voi. No okei siis. Joku mennä kokoneen saa reidata. Mikä kiinno? Mun boosti! Ei helvetti. Se tulee siitä alapuolelta ihan vittu varmasti. Mä katon selkää. Ei jumalauta. Kuka sanoo, että se tulee siitä alapuolelta? Oi. Missä? Missä? Alla! Aalviko? Al. Astei. Ei siinä ollut mitään ihmeellisempää. Missä Aimi? No Aimi, kukas? Mitä vittu? Ai niin, tulee taitella! Plattaa demo! Wow! Se pitänyt näin nopea tulla sieltä. Ammu! Älä ammu. Piilo! Vittu mä tajun, että siellä oli.